Niin, nyt ollaan Linloossa. Tämä on tällainen päiväretki Kirkkonummen etelärannalla. Hieno saari, tällainen luonnontilassa oleva saari. Täällä mä käyn melkeinpä kerran 2 kuukaudessa. Hieno paikka. Niin, tää on tosiaan syyskuun ihan loppupuolta, 24. päivä syyskuuta, ja aivan loistava ilma. Aurinko paistaa pilvettömältä taivaalta ja ei voi muuta kuin nauttia tästä nyt, kun voi. Tehdään mun tällainen sunnuntai pitkä lenkki, mutta sen voi tehdä tälleen reippaasti patikoimalla täällä luonnossa, vaikka esimerkiksi täällä Linloossa, missä on todella upeat maisemat. Joo, tää on ihan mahtava tällainen sunnuntaitreeni. Sopivasti kävelyä ja juoksua, ja alustakin vaihtelee aika sopivasti, että välillä on kivikkoa ja välillä juurakkoa, ja tällaista mukavaa pehmeitä polun pohjaa on tossa, että aivan erinomainen treeni, ja täällä kyllä mieli lepää. Tää on maisemilta aivan upea. Jos joskus päädytte tänne Kirkkonummen seudulle ja haluatte etsiä jotakin luontokohdetta, mihin on kiva tulla ja missä on mukavasti polkuja ja
Täällä on sitten nuotiopaikkoja ja täällä voi viettää sitten vaikka perheen kanssa aikaa. Mitä mäkin olen tehnyt monet kerrat oman perheen kanssa. Nyt mä oon täällä yksin tekemässä tällaista lajiomaista harjoittelua, polkujuoksua.